Tervetuloa seuraamaan Tactonworks-tuotekonfigurointiesitystä. Minä olen Ossi Ojanen ja toimin Cadonissa teknisenä asiantuntijana ja myös Tacton tuotepäällikkönä. Tuotekonfiguroinnin hyödyt suunnittelulle ovat merkittävät. Voit tehostaa suunnitteluasi automatisoimalla suunnittelurutiinit ja samalla automatisointi poistaa myös inhimilliset virheet suunnitteluprosessista. Voit myös halutessasi optimoida tuotteesi esimerkiksi hinnan, painon tai toimitusajan suhteen. Ja siirrytään sitten SolidWorksin puolelle katsomaan, miltä näyttää suunnittelu Tactonworks Engineerin avulla. Tässä esimerkissä tutustumme käärintäkoneen suunnitteluun ja katsomme, kuinka käärintäkoneen sen lisälaitteet ja mukaan tuleva kuljetin linjasto saadaan muokattua asiakkaan tarpeita vastaavaksi. Tactonworksin käyttöliittymä aukeaa SolidWorksissa piirrepuun paikalle, eli se on täysin integroitu SolidWorksin sovellukseen. Ja lähdetään antamaan määrittelyjä tuotteelle. Ensimmäisenä valitaan rungon tyyppi, eli käytämmekö teräsrunkoista vai alumiinirunkoista, ja otetaan tähän esimerkkiin alumiinirunkoinen kone. Seuraavaksi valitaan koneen koko, ja mikäli valitaan suurin listalta löytyvä koko, saamme Tactonworksilta ilmoituksen, että nämä edeltävät valinnat ovat ristiriidassa, ja näin ollen kyseisenlaista konetta ei voida valmistaa. Seuraavaksi valitaan lisävarusteet, otetaan päällikalvoa, otetaanko puristinta, ja lisävarusteiden jälkeen lähdetään määrittelemään kuljetinlinjastoa. Eli käytetäänkö rullakuljetinta vai hihnakuljetinta. Tässä tapauksessa haluamme hihnakuljettimen, jonka leveys on metri ja korkeus 550 milliä. Ja neljästä käytössä olevasta vakiokuljettimesta valitsemme tässä tapauksessa 3-metrisen. Ja seuraavalla sivulla määritellään tulopuolen kuljettimet. Luotamme Tactonin optimointiin ja kerromme, että haluamme tulla 17,5 metrin matkan. Ja Tacton valitsee optimaalisimmaksi kokonaisuudeksi niin, että tulemme 6 kuljettimella, joista kokonaishinnaksi tulee 8200 euroa. Käyttäjä voi muuttaa valintoja, kuten tässä tapauksessa halutaan, että ensimmäinen kuljetin on 1,5 metriä, ja sen jälkeen Tacton optimoi jälleen optimaalisimman ratkaisun käyttäjän valintoihin ja ottaa 7 kuljettimen mukaan, jolloin kokonaishinnaksi muodostuu 8400. Lukon vapauttamalla voimme jälleen päästää Tactonin optimoimaan kyseistä valintaa. Poistopuolella haluamme määritellä kuljetin kohtaisesti, miten haluamme linjastossa jatkaa, ja otetaan ensin suora kuljetin, jonka jälkeen käyttöliittymässä kysytään suoraan kuljettimeen liittyvät valinnat, eli pituus. Mikäli valitsemme kääntöpöydän, käyttöliittymässä kysytään kääntöpöytään liittyviä vaihtoehtoja. Eli käyttöliittymä on mahdollista rakentaa niin, että ainoastaan tarpeelliset kysymykset tulevat käyttäjän silmien eteen, ja näin ollen kokonaisuus pysyy mahdollisimman selkeänä. Määritellään poistolinja loppuun asti, ja kerrotaan vielä lopuksi, että haluamme tehdä haarautuvan liitoksen, ja kuten huomaamme, niin ainoastaan kääntöpöydät ovat mahdollisia jatkokohtia, eli suorasta kuljettimesta emme päässeet jatkamaan haarautuvalla linjalla. Ja valitaan vielä haarautuvan linjan suunta, ja kuten huomaamme, esikatselukuvat ovat taas havainnollistamassa käyttäjän tekemää valintaa. Tehdään linjaston loput määritykset, ja kun tuote vastaa asiakkaan tekemiä vaatimuksia, voimme käydä tarkistamassa, miltä näyttävät SolidWorksin piirustukset. Tässä esimerkissä mukana on 2 piirustusta, eli käymme katsomassa linjaston kokoonpanon piirustuksen ja sen lisäksi myöskin käärintäkoneen piirustuksen. Ja kuten huomaamme, piirustus vastaa tekemiämme määrityksiä, koneen korkeus on oikein. Voimme
päivittää otsikkotaulut, osaluettelot antamalla malleille attribuuttitietoja, eli esimerkiksi projektinumeroa, asiakkaan muita tietoja voidaan täyttää lennossa myöskin SolidWorks-piirustuksiin. Piirustusten lisäksi voimme päivittää myös raportteja, kuten tässä tapauksessa haluamme helpottaa myynnin työtä ja luoda lennossa myöskin tarjousdokumentin. Ja käydään katsomassa, miltä tarjousdokumentti näyttää. Voimme ajaa Word- tai Excel-dokumentteihin konfiguraattorin laskemia attribuuttiarvoja, kuten tässä tapauksessa kerrotaan, minkälainen kääritäkone on valittu, minkälaisia kuljettimia on valittu, ja sen lisäksi on listattu tulolinjan, poistolinjan hinnat sekä myöskin kokonaishinta. Siinä oli TaktonWorks-konfiguraattorin toimintaperiaate lyhyesti. Minä olen Ossi Ojanen, kiitän mielenkiinnosta.